Nää pelkää niin sitä korvahommaa. Olis nyt vaan ollut joku Finnairin vakaaja ja koukas jumbojetti. Siinä pysyy mies virkeänä ja nainen timminä. Mutta minä käytän käsiteparia kova ydin. Oh my loving! Ai. Ostokyky on muutenkin vähän koetuksella. Siinä se draamallinen virhe tuli! Suuremmista kuvioista mä kotoisin olen. Monille alkoholi ehkä on lupsakka asia, mutta kun mulle se ei vaan kerta kaikkiaan iloon yhdisty. Just tilan antaminen on tärkeintä. Ei lähtöaikaa sitä yhtään tiedä sanoa. Maailma ei tarvii pesulappua. Siinähän te olette viinapäistönne eruksenne esiintyneet. Vähän mahtutaan tähän. Ja nämä kaikki tästä. Dekote, sitä on syytä suojata. Auttaako sitä varjossa enää ollakaan, kun on kerran aurinkoon päässyt? Huvittaako sua vielä lähteä reissuun? Periaatteessa jees. Mä kyllä rakastan sua. Ai että täällä on ihanan tuoksusta ja kiiltävää. Voi että mä rakastan lentokenttiä. Ai jaa. Eikö sä rakasta?